No niin, moikka. No vittu hermomännöö kuule. No miten niin. No kuule, menin äsken hakee kuormaa. No kaikki oli peilijäässä. Niin. Vittu oman kuvansa näkee siitä jäästä. No ei siinä mitään. Hiekottelin sitten totta kai kun on tunnollinen. Tiedät minut. Niin. No, sitten ajan siinä tyytyväisenä, että nyt on pittoa. Ai että nyt on pittoa. Niin voi kuule, mitä sitten? Arvaa. No niin. Vetäsin sinne hallin perukoille, että käännän katot tän mun rekaan. Niin. Niin vittu. Siellä olikin vettä jäätynyt kuule sellainen, että tää auto upposi ihan täysin sinne jäihin. Eihän nyt täysin mennyt tietenkään kattoa myöten, mutta on nyt saatana autosta yritin nousta ulos, niin pohkeeseen asti vettä. Et kyllä pisti sapettaa. En mä mihkään siitä vittu päässyt. No sitten mä joudun menee apparin puolelta, että pääsen kuule kaivaa autoa esiin, hakkaa jäätä pois ja kaivaa asfalttiin. Minun niin pisti sapettaa. Niin. No sitten heitän hiekkaa vähän, kaivan jäätä pois ja ai että mä olin niin tulistunut siinä vaiheessa, ai että vihaks pisti. No sit hyppää takas autoa apparin kautta ja tuu tänne nytkyttää, niin eihän tää mihkään lähe. Jumalauta, niin vajonnut vittu. Taas jouduin menee apparin paikalta ja sitä jatkuu 2 tuntia siinä mä ravasin. Ai että mä raivosin. Siihen tuli kuule päällikkö itekin. Mä sanoin, että nyt kuule perkeekkeles, nyt alkaa tulemaan ja jumalauta mähän pistin heti vasuria siitä. No jäihän sille jälki siinä, niin. Hirveet raapasujäljet poskee, kato siellä tiedät mun vasurin kun se lähtee, kun se siitä niin kuule repi vereslihalle toiselta posken siinä. En pyytänyt anteeksi. Haistatin vitut ja lähin menee. Niin, kyllä niin vitutti. 2 tuntia meni ihan hukkaa siinä. Pyhäpäivänä tälleen sunnuntai. Niin alkoi vituttaa. Minä en jaksa. Mä lähden vaikka sittarin kassalle. Niin, siellä tarvitaan ammattilaisia. Niin, ei tää on tiedätkö, tää on niin raskasta hommaa, että ei jaksa välillä. Et talvella tälleen, et Sipilä ja nämä muut 3 homoa, 3 ässää, mitä näitä on, niin ne vie muutenkin suomalaisilta kaiken, niin veisivät tuon talvenkin vittuun. Niin, joo, no ei mulla muuta, moi.